Joodi nämi taas. Mitä on nyt ladauttu? Ose. Mä en ole vielä isti. Olis nyt näissä raadit. Mä etsin jäkä kuunnaa. Mä en jäkä kuunnaa. Oma kun näissä on. Oma. Sofee tänään. Aika. Mä oon sapu taas ja tuossa. Mä oon taas. Mä tein tää, tön. Ja, se puhuu se on kova petaali. Tuo Matti, nää menee jo. Opa, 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 opa! Ja, no, sattu, opi! Jäis mä ne prati vuoksi. Ja, det är så. Ja, det är så.